kleine Lauterland. Jaha, moottoritie on kuuma, ei määränpäätä. Kohta ollaan Pietarsaaressa. Siihen tärää. Mikä se sitten on? Siellä on nakki. Joo, ootte sovittu nakki. Nyt nakki. Nakki ylläri. Sitten mistä vähän se on sulle tullut? Eilen. Eilen tehty. Kiertonakki. Tämä on vittu, tapani. Lopetan välittömästi. Missä me nyt ollaan? Me ollaan Pietarsaaren kotipizzassa. Mä en maista mitään, niin mulla on ihan sama. Te tilasit pizzasta pelkän pohoja. Osaatko sinä jo tavata? Mitäs sinä lukee? Piirra ja puuhaa. Tässä on nyt joku optinen harha, kun Tapani ja Tuomo on vähän eri paksuisia. Dekno, Tapsa 27, se pääsi tänne kunniaseinälle heti tähän selestökuvan viereen, missä on vähän samoja piirteitä. Risto. Cola, cola, so far away. Kola, kola. Hansi! Siinä on Fetch. Porras! Siinä on porras! Niin on mulla, että sulle ei taju polvet. Ai, niin mä pelän liikaa pinnistä. Hyvä minä! Huomaatteko te jätkät? Musta tykätään enemmän kuin teistä. Kukaan ei vielä huutanut, että hyvä Tuomo tai että Anssi, sä oot seksikäs. Kaikki haluaa mua. Anssi, sä oot seksikäs! Niin. Mä oon vitu petturi. Ja kukaan ei puhuta susta ja seksikäs. Hovimestari! Ohjatkaa tämä mies tulos välittömästi nyt. Thank you, sir. Ei kai. Anssi on valitettavasti varattu nuori mies. Sinä sääli, koska Anssi on niitä harvoja ihmisiä, jotka tykkää marjakekseistä. Eikö joka on seksikkäitä? Ja joka mielestä huustepiolla on Madonna paras elokuva. Se on aika pelottava tieto kyllä. Uskot, että tämän jälkeen kaikki vaan ihmettelee, että miksi mä varattu. Vanhuuseksi. Hei! Tässä vaiheessa pitää muistuttaa, että Tuomo täyttää tänään 42. No, mulla oli ehkä ikäiseksi. Tämä välispiikki oli omistettu 20 bucksille. Annetaan pienet sille. Kiitos jätkille kaikista kamojalaista. Se on, hei, tämä biisi on taas sitten omistettu Dahlmanin Ristolle. Tätä lähemmäs Richard Pauls ja sattuu enää ikinä koskaan pääsi. Sorry Risto. Sorry. Arvuus ei tule yksi. Kuten huomaa, että mä en osaa soittaa soolle. Yritit sitten, mitä hyvää. Hei, mä osaan Hotel California soolle. Yeah. Pienet nyt sille. Vittu, mä sentään yritin. Otatte saatana paikkia yleensä. Nimenomaan. Kiitos.
kertoo... Vittu nää, mistä kerron nää biisit. Vittu mä yritän huijata teitä, saatana. Vittu mitään sanomaa. Vittu mä lopetan nyt. Katalaan jatket. Moro. Mitä sä lopetat? Vittu lopeta soittamiseen. Näs vittu biisissä on mitään sisältöä. Bändi hajos lavalla sisäisiin ristiriitoin. Niinkö vittu kukaan muu sanonut mitä? Kattavaa homoja! Menikö kasetti rikki? Puu! Puu! Puu turpa kiinni! Nyt mennään laulaa karaoke, ajattelin vetää sitä Mike Mikael romanssia, jonka jälkeen vedän lusikalla ranteet auki. Nyt kun on saanut laulajat paikalle, niin seuraavaksi hyvä ystäväni Tapsa, ihana ihminen, ihana rakastaja, ihana kappale, antaa mennä. Tämänkin biisin Janille, All the Small Things. Joo, minä tiedän tämän. Katkarapokerhossa kun ollaan, niin katkarapokerhossa ollaan. Kaikki pienet asiat. Tai se yksi pieni asia, ne kaksen kaveria. Ihana ihminen, ihana rakastaja. Joo, että semmonen karaoke-potpuri saatiin tähän sitten vielä. Mitä meinaat laulaa meille tänään? Ole hyvä. Tää on, mä en edes tiedä, miten tää vitu biisi menee. Siinä oli meidän karaoke-tuokio täältä Pietarsaaresta. Nauha on 41 minuuttia jäljellä. Mitä kerkeät sanoa siinä ajassa? Kaikki sanat, mitkä tiiin. Crazy, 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 crazy night. Crazy, crazy. Matta. Tuleeko tämä tour diary? Tulee. Jos on alle 20, niin aina mokaa itsensä tämmöisillä saatana videosysteemeillä. Mutta joka tapauksessa Knobbin keikka oli huippu. Eat a lot of the shrimps and the rat came off. Ja katsotut tässä vanhoja bändikuvia. Ihan vempiä. Vittu tuore.